FX:n kiinalaisessa klapikoneessa on 2,2 kilowattinen moottori. Kokeillaan, miten se tekee noita klapeja aggregaatin kanssa. Tuossa on tuommoinen 1,6 vai 1,7 kilowattinen tämmöinen halpis aggregaatti, jossa on niinku huipputeho 2 kilowattia. Katsotaan kuinka käy. Tämän kokemuksen perusteella teho riittää, kunhan laitteeseen ei laita liian isoja puita ja ensin antaa kierrosten nosta aggregaatissa, kun laitetaan virrat päälle ja sitten vasta käytetään hydrauliikkaa. Eli tämän yhdistelmän voi viedä vaikka sähköttömälle mökille. Jos jollain sähkötekniikan asiantuntijalla on jotain kommentoitavaa tähän kokeiluun, esimerkiksi rikonko mä tässä jotain tai vastaavaa, niin laittakaa kommenttia tonne alas kommenttikenttään.